Terve! Kyseenalaistaminen. Sentria ammattikorkeakoulu Ylivieska. Viestinnän perusteet tehtävä. Yhteisöpedagogi keskittyy yhteisön hyvinvointia ja sosiaalista osallisuutta, mikä sisältää erilaisten henkilökohtaisten ja yhteisöllisten rajoitusten käsittelemisen. Moi ja tervetuloa mukaan. Tässä esityksessä on vähintään 10 minuuttia. Käsiteltävät aiheet ovat kuka minä olen, mistä minä puhun. Kerron teille esimerkiksi lapsuudestani ja puhun vielä tavoitteeni, mikä on kuuse. Ja lopuksi pohdimme käsiteltyjä käsitteitä ja sitä saavutimmeko me tavoitteemme tai ei. Tervetuloa mukaan. Jatketaan. Niin, ja kuka minä olen? Minä olen Adriana Vitorino, brasilialainen portugalikieli opettaja, joka asuu Suomessa 5 vuotta nyt, koska minun sielukumppani on suomalainen, ja opiskelen nyt nykyään yhteisöpedagogi Ylivieskassa Sentriassa ammattikorkeakoulussa. Olen myöskin harrastajakirjailija, olen utelias, puhelias. Harrastukseni ovat kävely ja netpelien pelaaminen. Kiinnostuksen kohteeni ovat muun muassa ihmisen käyttäytyminen, aivot ja itseni sekä muiden auttaminen elämään kevyemmin. Hauska tutustua. Mistä minä puhun esityksessä ja miksi tämä on tärkeää? Yhteisöpedagogi käsittelee erilaisia tilanteita ja hänen tulee olla taitava ottamaan vastaan ja kyseenalaistamaan tavoitteena löytää ratkaisu yhteisölle tai yksilölle. Kyllä, pieni tarina. Kuukausi sitten minä ja sisareni puhuimme lapsuudestamme ja kuikin meistä ominaisuuksista. Niin. Veljeni muista, että isämme mainitsi aina, kuinka minä puhuin ja kyselin paljon koko ajan. Aina olen ollut utelias ja puhelias, joo, mutta silloin kun lapsena olen aina halunnut ymmärtää elämää, asioita, joita tunnemme, ja mikä motivoi ihmisiä tekemään pahaa tai hyvää. En kuitenkaan halunnut olla lapsi, joka häiritsee vanhempiani. Ei. Joten lopetin kysymysten esittämisen. Niin. Ja uskontojeni kyseenalaistamatta jättäminen aiheutti minulle useita ongelmia ja kipuja elämässäni. Carol Dweck kirjassa Mindset pohti, kuinka toimimme tavassamme kohdata epäilykset, haasteet ja ongelmat tutkimuksessaan. Hän kutsui tätä kiinteäksi ajattelutavaksi tai kasvuajattelutavaksi. Niin. Autaksemme muita meidän täytyy olla aina avoimia oppimaan ja ymmärtämään elämää uudella tavalla. Epitoksen mukaan opimme, että kukaan ei oppi siitä, mitä hän uskoo jo tietävänsä. Joskus meidän varmuus ei ole niin hyvä meille, kun me haluamme
löytää ratkaisus. Siksi uskon, että nämä pohdinnat voivat olla hyödyllisiä meille. Joo. Okei, mikä on minun tavoitteeni tässä esityksessä? Tavoitteeni on kiinnittää huomioita mielikuvituksen luomiin rajoitteisimme ja myös kannustaa kyseenalaistavaan näkökulman kaiken. Kun uskallamme kyseenalaistaa varmuutemme tai jopa lukemamme käsitteet, olemme avoimia ymmärtämään paremmin tapahtumia, ihmisiä ja itseämme. Mutta mitä sitten on kyse? Opitut rajoitteemme voivat haittaa ratkaisujen, vastausten tai uusien suuntien etsimästä. Suosittelen tutkimaan mindsetia, jota voisit tulevaisuudessa tulla tehokkaammaksi autajaksi. Se auttaa niin paljon. Vielä minä uskallan sanoa, että nykyään on vielä tärkeämpää olla valmis kyseenalaistamaan varmuutemme ja testaamaan niitä. Kyllä, digitaalisen markkinoinnin aikakausi tai sosiaalisen median puheenvuorot ovat tuoneet hyötyjä. Kyllä, ovat tuoneet hyötyjä. Joo, mutta myös vaaroja mukanaan. Ja kuinka monta kertaa olemme törmänneet tieteellisesti epäpätevän teorian, joka toistetaan ja levitetään kuin se olisi tieteellistä faktaa. Niin. Lopussa pohdimme yhdessä siitä. Tässä työssä tavoitteemme on herätä kuulijamme avautumaan kysymyksille. Osoitamme tärkeitä käsitteitä ja tutkimuksia syvällisistä teoksista, kuten Epiktetoksen, Carol Dweckin, Brené Brownin ja muiden inhimillisen käyttäytymisen tukijoiden toista, jota voimme antaa aineksia, väitelemme, etemme ja mielemme luolassa projektioiden vangiksi. Parafrasiina Platonin luolavertauksesta. Tullaksemme tuotaviksi työkaluiksi nykyyhteiskunnassamme meidän on oltava tarkkaavaisia uskomuksia kohtaan, jotka rajoittavat meitä ja läheisiämme kunnioittaen itsemme tietoisuuden tasolla. Lopun lopuksi kiitän Sandria, opettaja Hanna-Riina Ahota, joka ehdotti tätä harjoitusta ja mahdollisti tietoisuutemme laajentamisen viestijoina. Kiitos huomioistanne ja mukava päivän jatko. Hei hei.